Se reitti, missä sä pystyt säilyttää sun tasapainon. Se on se turvallisin reitti. Yksipyöräily sopii kaikille, koska se on niin saavutettava laji. Yleensähän kun me mietitään saavutettavuutta, niin me ajatellaan esteettömiä kulkureittejä, kenties polkuja ja ehkä portaita. Yksipyöräilyssä jokainen reitti on oma valinta. Ei sitä voi verrata jonnekin savenvalamiseen. Siinä voi tulla ruukku tai olla tulematta, joskus tulee kukkaruukku. Yksipyöräilyssä sä joka kerta näet sen rakenteen, minkä sä oot tehnyt. Se on ajaton. Se on aina just sen näköinen, kuin sen pitääkin olla. Riskit pystyy minimoimaan omilla valinnoilla. Yksipyöräily on myös äärimmäisen rentouttavaa. Se on tavallaan tapa meditoida. Yksipyöräily on säästä riippumaton harrastus. Jos me vaikka mietitään veneilyä, purjehtimista, ehkä moottorikelkkailua. Joskus järvi on jäässä ja veneellä ei pysty ajamaan. Moottorikelkalla ei voi ajaa kesäkeleillä. Yksipyöräilyä voi harrastaa missä tahansa kelissä. Turvallisuus on tärkeintä. Joka päivä oppii lukemaan maastoa ja on oikeastaan pakkokin. Mulle tärkeintä on saavutettavuuden näkökannalta se, että jokainen päivä on saavutus. Se on verenpaine lähtee tuolta sitten. Yksipyöräily se on niin luova laji, siinä näkee oman kätensä jäljen joka päivä. Siis se kun sä pääset rakentamaan sitä tilannetta ja ajamaan sillä pyörällä, se tuntuu sydämessä saakka ja ei ole toista lajia, jossa sä pääset samalla tavalla näkemään yksipyöräilyä kuin hauki. Sitä voi harrastaa takki auki.